Ensimmäinen lento, jolta on myöhästytty. No niin, Jasser. Miksi myöhästyttiin lennolta? Koska se linja, mikä piti tulla sinne asemalle, joka yhdistää tämän AirTrain-systeemin ja sitten sen New Yorkin MTA-metrosysteemin, niin se linja, joka meni sinne, niin se ei toiminut sinne meidän pysykin kohdalta, joten meidän piti mennä vähän eri linjoja ja odotella junia ja siinä kävi nyt vähän näin. Kusisesti. Rajan ylitys ehkä viivästyy päivällä, mutta kohta päästään radattiin. Lennosta ei jouduttu maksaa mitään ekstraa onneksi. Buukkas meet seuraavalle lennolle. This sucks ass. Yeah. Voi helvetti. Paljon tuli lisää odotusta. 1, 2, 3, 4, 5. 6 tuntia odotusta. Oh yeah. Me päästään odottelemaan mutta aika pitkäänkin vielä tuon reissulla, että 6 tuntia on aika pieni määrä. Vittu. Vituuttaa kyllä. Ei voi kyllä, no vähän silleen, mutta kun nyt kun sai tietää, että ei tarvitse maksaa sitä toista lennosta, niin ei nyt ole niin paha. No 45 minuuttia ennen lentoa oltiin kuitenkin täällä, mutta se oli just se 45 minuuttia, kun oli se raja, että ne ei voi ennen. 5 minuuttia myöhässä. 5 minuuttia liikaa. Ja se varmaan riitti se, kun se pysähtyi tuo saatana AirTrain siihen pysäkille. Se oli monta minuuttia siinä. Sillä ei voi mitään. Me ollaan myös. Fuck. Paska on jo lahkeessa, aika täällä pistelee. Jos me seurata, kun se meidän lento lähtee, että sitten kiinterään päässä. Lisätä vituutusta. Joo, eiköhän me tehdä se. Dogfort out. US Airways Flight 339 is now on Carousel 2. Selvittiin Phoenixiin. Vaikka vähän pienien myöhässä. vaikeuksien jälkeen. Ja Luis sanoi, että se tulee hakee meidät. Luis tulee hakee meidät. Viides kyllä auttaa meitä. Hoitaa homman. Luis vaan laittoi, kun ilmoitti tilanteesta I'll see what I can do. Kohta tuli viesti I'll come pick you up. Alkaa pikiä. This is cool. Nyt vaan kuulee laukut mukaan ja Mexico. Out of here. Vittu täällä on kuuma. Joko vähän Dallasit. On kiki vai karvat? Dallasit on vähän jo muodostunut. Mitkä ne on? Mitkä ne on? Kainalokarvat. Ei. Kainulla hikiläiset. Valo. Tomar video. El camino. Yeah. Ei tästä varmaan ihan hirveänä näy, mutta tosiaan Luis ja hänen vanhempansa tuli hakemaan meidät lentokentältä. Don Benavides. Don Benavides. Why Don? I don't know. It sounds like that. Like a mafia boss or something? Yeah, No, Don. yeah. I'll see what I can do. That sounds so I sent you a promising. message. We miss our flight and we're not gonna make it to the bus. We just answered, I'll see what I can do. And the next message, I'll be coming to pick you up from the airport. Don Benavides. Ya empiezan las salidas para las... No wonder you said that. On our way to Mexico. ¿Qué es ahí, pa? ¿Dónde? Aquí donde estamos llegando. No, nada, nomás. Ya es casi las afueras de Tucson. Sí, aquí está la hora. Getting to Tucson. Ya son los últimos... Bueno, es la entrada a Tucson, pues. Sí, pero no vamos a entrar a Tucson. No, no vamos a entrar, vamos por todo el freeway. Yeah, everything turned out fine, even though we had some minor problems with the flights, but Siéntate. turned out just fine. Estamos hablando con ese refresque. ¿No está la computadora de Luis? Sí. Nyt ollaan siis saavuttaneet Luisin luokse. Meidät oikein vieraanvarasti otettiin vastaan ja Bud Lightia päästiin juomaan tänne meksikolaiseen kotiin Aqua Priettaan.
Luis yrittää ymmärtää vielä mitä me puhutaan, mutta se on unohtanut aika paljon. I don't remember. En muista paljon. Bienvenidos a Agua Prieta. Gracias. What's the amount of volts and flux? Is it 120, you know? The same as in the US. The voltage, like the voltage. Yeah, what is it called? You say salud. Salud! Con tequila. Salud with tequila. ¿Estás grabando? Sí. Dijo que grabar. Ah. No. Ripottelee sitä vaan siltä. Shake like a salt shaker. Sillä sitä menee sen. Let's do this. Before I don't do it at all. Before you back out. It's like one zip and then you... Oye, ¿tiene gusanito? No, es So how do you do it correctly? Which one first? No, es. No, si tiene gusanito. No. No, si tiene. No, pues no. ¿Y qué es esto? Tiene gusanitos. Ah, nomás saca eso con los dedos, es una basurita. No, no, que son gusanitos. No aguanta nada, Luis, la neta. Bugs in there. Cállate, tómatelo. Que Simón, se hace. They're like with one zip and then... First this, then this. Okay. Salud! Keep peace. 1, 2, 3. Hey. ¿Está bueno? Mira, van a caer ahorita. Así van a We're caer. gonna go directly to sleep after this. So it's really organized in that aspect, but Yeah. 36 degrees. 36 astetta. Kyllä paahtaa. Ei näy pilviä. Nyt se reissu alkaa. Off we go. Vamos. Mitä tykkää tässä? Vitun kuuma. ranchille menossa. What? Yeah. Kuumottelua rajakaupungissa. There's the border of the United States. I want you for. Tän päivän jälkeen on kuule kringojen iho punainen kuin porsaa. Yeah. Though you're wearing lotion. I'm pretty sure we're gonna get burned very badly. Autenttinen kokemus meksikolaisella ranssilla. You're not used to the sun, you might get. Meksikolaista musiikkia ei ymmärretä sanaakaan, kaljaa on. Ihmiset on ystävällisiä. Cali.
Kalia. What was it? Real name? Olut. Olut. No, it's not double L, right? No. O-L-U-T. Kalia. Kalia. Couldn't find any other store open. Tässä Luissin isä valmistaa meille tämmöstä perinteistä lihaa Sonora-alueelta. Luis, what is it called, the meat? Carne asada. Carne asada. It means like roasted meat. Roasted meat. Something like that. With macara. With some sausage. Yeah. And it's really simple, just some salt and pepper. And I already tasted some of it. It's really good. But after that, you put it in a what is it? Flour tortilla. A tortilla? Flour tortilla. Okay. And flour tortilla. Sí, eso es lo que se le van comiendo ya. Okay, pero es diferente el sabor. And you put the meat in the tortilla, and then sometimes you make like a sauce. Like you chop up different different chilies and some onions and shit and some tomatoes. So you make a salsa and you put it in the tortilla with the meat. And what else? You can even put frijoles, beans, in the tortilla with the carne asada. So it's very Sonora typical food. Typical Sonora dish. Yeah, meat. Great. Sounds good. Okay, I'll have a sausage now. Meksikolainen ranch. Nyt ollaan villissä lännessä. Mitä? 3. video ranchilta. Ei se haittaa. Tässä siis nyt nämä ruuat mitä saatiin, eli tämmönen ihan perinteinen tortilla. Siihen grillissä paistua lihaa, kurkkua, tomaatin, sipulin, sekoitusta, on siinä paprikaakin, sitten vähän salsaa, erittäin hyvä. Authentic. Very good. Täällä ranchilla ollaan menossa jonkun joen rantaan, tuolla on lehmä keskellä tietä. Stay back just in case. Is it dangerous? Aggressive? No. Oh shit, pinches tetot. Big titties. Big goat. Oh, she's fat. Tigo bitties. Tigo bitties. They just hang around freely here? Yeah. These are my uncles right there. Súbete, Amelia. Súbete. That's a fat one. Luis kertoi kuumottavan tarinan, että ne oli tuolla istunut ranchilla, kun oli tuullut helvetistä. Yhtäkkiä oli tippunut puusta korallikäärme. Saatanan myrkyllinen. Kuumottava käärme. Tappaa melko varmasti. No, kuulemma ainut kerta kun ovat nähneet. Toivottavasti ei tuu vastaan. Ihan niinku jossakin villissä lännessä. Red Dead Redemption. Tämmönen pikkuinen paskanen joki virtaa tässä ranchin. Playa? Yeah. ¿Qué onda, amigos? ¿Es un carro eso? Harry Potter cars? You know the Whomping Willow car? The one? Yeah. Flying car? Yeah. Ford. Flyer. Ford.